kokoa pelastusryhmä rohkeista nuorista. Näkymättömyysnesteni on valmis. Missä se kasvi? Yksi. Kaksi. Torjunta 3. Isku 4. Käännös. Isku 6, torjunta 7, isku 8, alas 9, torjunta 10, isku 11, käännös ja ha! Pili. Hei. Käännös 5, askel 6. Osaisitpa noi askeleet yhtä hyvin kuin Jason. Askelista puheen ollen, voisitte viedä nää mun puolesta kierrätysastiolle, Pili? Joo. Totta kai. Pit. Juma! Noi Santerin kolikot pääs loppuun. Hei! Nörtti! Heitä mulle kolikko. Sori kaverit, mut mulle ei oikein mistä antaa. Täh! Jalois! Kolikoi! Pili? Pili, oot sä kunnossa? Mua aina kiusataan. Mä tiedän jotain, joka piristää sua. Setäni Howard, kuuluisa tiedemies, tulee meille. Edes tieteen saavutukset eivät lohduta minua juuri nyt. Yksi. Isku 2. Torjunta 3. Tiedän täsmälleen, mitä teen. 5. Aloitan uudelleen Jasonin karatetunnit. Torjunta 6. Torjunta 7. Isku 8. Tiedänkin, mitä teen! Fista! Oh, Fista! Mitä sinä nyt puherrat? Haluan heti hirviön, joka on näkymätön ja ovela! Yhdistän panterin nopeuden ja ikiaikaisen viisauden. 10 vihaisen rupikonnan voimaan. Oh, te tulette pitämään tästä. No, mitä sinä vielä kuhnit? En. Tunti on päättynyt. Harjoitelkaa, sillä myöhemmin tänään pidetään koe. Pili, sä olit Mertsin hyvä. Joo. Olen tosi iloinen siitä, että tapaatte kohta kuuluisan tiedemiesjätäni Howardin. Hän keksi juuri uuden salaisen nesteen. Eikös hän ole myös maailmankuulu karateka? Kuin sä sen tiesit? Hänhän on elävä legenda. Wow. Tiedemies karateka. Tota voisi sanoa kannustavaksi. Siinäs Pili näet. Ehkä Trinin Howard sitä voisi jeesaa sua. Tiedätkö, hän on sulle just sopiva opettaja. Anteeksi. Hei, mikäs tää on?
Ah, Trini. Howard setä! Oh. Oh, nämä ovat ystäviäni. Hei. Oh. Ja tämä tässä on Billy. Kerroin hänelle, että voisit ehkä opettaa hänelle hieman karatea. On ilo tavata tiedemies karateka. Kyllä, Billy-san. Budotaitojen avulla. Voin kehittää sekä aivojasi että kehoasi. Hienoa! Ja muutakin haluaisin opettaa. Ole hyvä. Hän on hyvissä käsissä. Musta saturi! Katso näiden kolme paviani perään! No niin, varastakaa se lesti! Selkis! En aio epäonnistua! Katsotaas! Labra pitäisi olla täällä päin! Halo! Onko ketään kotona? Täällä ei ole ketään! Neste! Siinä! Tarkista, onko se oikea? Aina minulle myös! Kiva pullo! Ei, minulle tuli paha olo! Ei, mullekin tuli paha olo! Käsken tarkistaa, en juoda! Kuinka monta kertaa olen sanonut, ettei nimettömästä pullasta saa juoda senkin puupään! Väliä! Laboratoriossa. Ukko on piilottanut sen. Lähetä savisoturit sieppaamaan hänet. Kyllä hän minulle nesteen antaa. Ah, hyvä, Billy, hyvä. Alat ymmärtää. Voi ei! Savisotureita! Soturi. Mitä sinä haluat? Haluan näkymättömyysnesteesi. En muista, minne se jäi. Ehkäpä annoit sen veljesi tyttärelle talteen. Hänen nimensä on Trini, eikö vain? Älä saakka Triniä tähän. Elle toimita nestettä minulle tunnin kuluessa. Sinä ja Luola katoatte taivaan tuuliin. Tästä sinä et selviä. No sehän nähdään. Yksi tunti. Älä puhua ukon ruppana! Älä sinnittele, vaan kerro, missä se neste on! Mihin minä se purkin jätin? Unohda mutinat! Aika käy vähin! Älä kertoa, mitä haluan tietää! Tuleva keltaisempöön haltiahan se siinä! Savisoturit! Nappasivat Howardsinhän! Yritin estää, mutta... Mitä? Mitä ne hänestä tahtovat? En tiedä, hän on täysin harmiton vanha mies. Trini. Häh? Hän tuotti äsken sulle. Yeah. Ihan outo, ja kuka nää lähetti? Mikä se on? En mä tiedä. Jos haluat nähdä vielä enosi, tuo salainen neste minulle Angel Chrome -puistoon. Terveisin, musta soturi. Varmaan joku Ritan hirviöistä. Voi ei, Howardseta. Neste ei ole minulla. Ja setä on varmasti unohtanut, minne sen pani. Älä huoli, Trini. Me löydämme setäsi. Paras siirtyä komentokeskukseen. Tervetuloa Power Rangers. Olenkin jo odotellut teitä. Zordon, mitä on tekeillä? Musta soturi-niminen hirvi on siepannut setäni. Valitettavasti, Trini, setäsi keksintö innoitti Ritan hautomaan yhden ilkeimmistä juonistaan tähän mennessä. Katsokaa!
Setäsi on keksinyt uuden näkymättömyysnesteen. Muutama tippa riittää hävittämään näkymistä ihmisen tai esineen. Rita lähetti uusimman konnansa mustan soturin ryöstämään nesteen sedältäsi. Nesteen avulla hän aikoo päästä ikiajoiksi teistä Power Rangersista. Musta soturi pitää setäsi vankinaan hylätyssä luolassa. Ja ellei hän saa nestettä, hän räjäyttää setäsi. Voi ei! Älä huoli, Trini. Me pelastamme setäsi. Valmistautukaa siirtoon. Savisotureita! Kimberly! Trini! Miten löysitte minut? Saimme viesti mustalta soturilta. Kertokohan pommista? Joo, on kiire. Billy, voit sä purkaa sen? Voinhan yrittää. Billy, käytä karatekoulutustasi ja keskitä henkinen energiasi. Aivan. Vauhtia, Billy! Sä kyllä pystyt siihen, Billy! Sen. Hyvää työtä! Asiaa. Hyvä! Mihinköhän minä sen nesteen laitoin? Zordon, vapautimme Howard sedän. Hyvä! Kiiruhtakaa nyt puistoon ja tuhotkaa musta soturi! Nyt kun setä on turvassa, tehdään siitä mustasta soturista loppu! Yes. Just! Morfaudutaan! Mastodontti! Liskalintu! Triceratops! Sapelihammastiikeri! Tyrannosaurus! Luovuttakaa helmet! Ei varmasti! Vai ette! Musta soturi, kasva! Tämä on viimeinen mahdollisuutenne! Antautukaa! Ei ikinä! Valmistautukaa sitten häviöön! Tarvitsemme dinosaurin voimia! Asiaan! Muuntautuminen! Megazord muona saroitettu.
Missä se purkki on? Ihan hyvä, Billy. Mutta tän saa pitää ensi kerralla. Billy oli upea. Hän on hyvä. Millä on ilo myöntää sinulle keltainen vyö? Mahtavaa! Billy, sä olit upea! Mä oon ylpeitä susta, Billy. Asiaa, Billy, yeah. Kiitti, Jace. Ansaitsit sen. Minun piti vain todistaa itselleni, että pystyn siihen. Au! Mikäs nyt älyttää? Pärjää kyllä. Ehkä se luulee olevansa liian hyvä meille. Näkemättömyysnesteeni. Tänne se vielä. Howard, setä! Löysin näkymättömyysnesteeni. Hyvä. Anna se takas. Hei! Tuhmat pojat ansaitsevat opetuksen. Howard, setä, mitä sinä teet? Mitä sitä? Katsotaan, miten hyvä tää rillipäinen roike on! Eiskal! Lukas, muistakaa, keskittäkää henkinen energianne niin kuin atomiytimen tapaa. Hei! Tosi makeeta! Tosi hirveetä hauskeeta!